Moi. Päivää. Mä sanoin, mitä kotelaisuus on. Mä tiedän nyt. Mä olen kotelias poika. Ja mä sanoin näin. Mä on kotelias. On kohtelias lopettaa koko kihroilun kokonaan pois. Kihroilun lopettaa kokonaan ja auttaa toisia. Pitää ovia toisille. Ja on auttavainen kohtelias. Ja lopettaa. Keskarin näyttäminen, lopettaa sen, kielen näyttäminen ja haukkuminen lopettaa kokonaan. Mä sanon kohtelias huono puolet, pakko lopettaa, hyvät puolet lopettaa. Mä sanon, että kaikki lopettaa kiihroidun, haukkuminen, keskarin näyttäminen, kielen näyttäminen kokonaan pois. Ja on kohtelias syy, on niin hyvin kehuu kapereita. Myös mun mielestä kotelaisuus on huono, hyvä asia kaikille, lopettaa kirjoiluminen kokonaan. Niin, ja mun kavereista ei ole kohteliaita mun mielestä, ne kirjoilevat. Kohtelias on ei kiroile yhtään, on lopettanut kokonaan sen kiroilimen. Ja kannattaa lopettaa kiroilimen, että voi saada hyviä ystäviä. Ja nähdään ensi jakossa ja moikka!